silloin kun lehmät tulevat lypsyasemalle, niin se on semmoinen positiivinen paikka ja niitä hoidetaan siellä vähän niin kuin pyypylä. Eli putsataan, pestään utaret, kuivataan ja sitten otetaan vielä sitten vähän sen maitoa jokaisesta utareesta ennen kuin laitetaan lypsyt käyntiin. Lypsy aina on kello 6 aamusta. Mä menen nyt katsomaan, että olisiko tuo tankkimaito jo jäähtynyt tarpeeksi, että voisi hakea, kun maito on tuolla sisällä taas loppu. Näköjään on ihan saapunut. Täällä on ihan tämmöistä märkää, vähän tihkusadetta ja lehdet jo tulee puusta alas ihan täysin. Tässä on tää maitohuone ja näyttää siltä, että aamulla lypsyn jälkeen on nyt jo 3.6, että voidaan ottaa nyt tuolta tankista maito alkaa. No niin, nyt on maitokin haettu ja tää meidän 11 hengen perhe kuluttaa noin 5 litraa aina yhden päivän aikana suurin piirtein. Meillä on 2 semmoista laktoositonta, mutta yksi meidän laktoositomista on nyt kyllä käyttänyt ihan tilamaitoa. Että jotenkin kun se ei ole niin prosessoitua, niin kestää sitä maha paremmin. Viime kerralla lupasin, että kertoisin vähän vanhemmuudesta, ei oikeastaan nyt tällä kertaa ehkä siitä erityislasten vanhemmuudesta. Sanoisin, että matka tähän erityislasten vanhemmuuteen on ollut kasvua ehkä eniten itsellesi tai meille vanhemmille. Huomasin varsin nopeasti silloin, kun lapset oli pieniä, että nämä perinteiset lastenkasvatusopit ei ihan toiminut samalla tavalla erityislasten kanssa. Me lähdettiin Silvian kanssa ajeleen tuonne Ylivieskaan. Me pidetään vähän tämmöistä vapaa päivää. Meillä on oikeastaan lähdetty tuolta maatilaa kauemmas muuta, kun käyty jossain lääkäristä tai hammaslääkäristä tai jotain muuta semmoista. Eli täältä on vähän pitempi matka, jos haluaa lähteä jonnekin kaupoille. Ja mitä sä Silvia meinasit katsoa siellä kaupoissa? Ehkä jumppa, niin jumppahousuja. Joo, jotkut jumppatrikoot tai jotkut semmoista. Semmoinen asia, mikä koskettaa meidän elämää tosi paljon, on se, että meillä on pari erityisnuorta ja se on ollut iso osa sitä omaa vanhemmuutta. Ja Silvia on nyt luvannut, että hän voisi kertoa muutamalla sanalla. Silloin kun Silvia aluksi sai diagnoosin, niin mä en itse oikein osannut niin sanottaa sitä asiaa, että se ei sinänsä tullut niin mitenkään yllätyksellä tai uutena tietona, mutta en oikein osannut sit ehkä kuitenkaan täysin kohdata sitä asiaa. Haluatko sä Silvia kertoa, mikä se sun diagnoosi on? Lievä kehitysvamma. Joo. Ja sä monesti puhut itsestään, että sä oot lievä, eiks vaan? Että joo. Sä jätät pois sen kehitysvamma-sanan kokonaan, että sä vaan sanot, että sä oot lievä. Ja joskus, jos sä näet, että on joku toinen, jolla on jotain ehkä erityispiirteet, saattaa tulla muuta kysymään, niin että mikähänkö diagnoosi niillä on. Miten sitten sä lähit sitten opistoon opiskelemaan erityislinjalle ja siellä te keskustelitte paljon keskenään tai ainakin välillä, että kello oli minkälaisia haasteita tai ja minkälaisia vahvuuksia elämässä. Sullahan on tosi paljon taitoja ja sulla on tosi paljon vahvuuksia mun mielestä ainakin, joo. Ja haluatko sä selittää, miten se lievä kehitysvamma niin näkyy elämässä? Sillä sä oot tosi hyvin osannut sen sanoa, että miten sä oot sanonut? No jos jossain vaiheessa näkyy, jossain ei näy. Niin. Että välillä se ilmenee ja välillä ei. Että koko ajan sitä ei välttämättä näy siinä elämässä. Sä oot tosi taitava. Sä oot nyt hakenut. Mihin sä oot hakenut koulua? Leipurikonto. Konditoriksi. Joo. Eli katsotaan, jos sulla nyt joko alkaa tammikuussa tai sitten seuraavana syksynä. Niin,
toinen, missä sä oot niinku ihan älyhyvä, on se, että sä oot ihan huippu kaksosten hoitaja. Sä osaat niinku hienosti kaksosten kanssa olla ja osaat vaihtaa niiden vaipat ja sillä. Ja nyt mä vähän ajattelin, että sä vähän niinku ansaitsit ihan niinku tämmösen ihan vapaan päivän. Mukava on välillä tehdä jotain ihan sillä kahdestaan ennen kuin sä nyt muutat pois kotoa ja itsenäistyt ihan täysin oikeastaan itsenäisyystä paljon. Et ehkä vähän pientä tukitoimia sinne sitten saadaan sulle, mutta aika itsenäisesti kuitenkin. Sitten mitä sä ootat siitä, kun sä lähdet kouluun ja itsekseen asumaan? Mikä tuntuu kivalta? Sua kämpä. Joo, oma kämpä. Ja aiko sä sitä sisustaa? Joo. Ja sä oot itse asiassa siellä opistossa, sä oot ommellut vaikka mitä juttuja sinne sun kämpää. Mitä kaikkea sä oot sinne valmistellut? No, tyyliliinat ja perhot. Joo, ja nyt sä oot ostanut itelle. Mitä sä oot? Sängyn ja vaatekaappi. Niin, ja tänään oli tarkoitus kasata se vaatekaappi sitten sulle, niin saat tavarat järjestykseen. Mutta vielä toistaiseksi asun vielä kotona, mutta kohta puoli alat itse. Se on ADHD. Niin, no ADHD oikeastaan tarkoittaa, no ihan yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että voi olla vähän niin kuin vaikea keskittyä ja voi olla semmoista ylivilkkautta, mutta ehkä se tärkein asia siinä sitten kuitenkin on, kun meistähän voi olla joku ihminen voi olla perusluonteella semmoinen aika vilkas, niin se ei automaattisesti tarkoita, että on ADHD, mutta ehkä semmoinen arjen hallinta ja semmoinen elämänhallinta on vähän hakusessa ja siihen tarvitaan tukea, niin se on niinkö siinä ADHD:ssä tavallaan autetaan siihen arjen ja elämänhallintaan. Irtokarkkeja. Sitten oli ne kakkonen auton laturi. Joo, ja sitten oli Bellolle kollari. Mitä se kirjoitetaan? No, olisiko kollari C-O-L-L? C-O-L-L-A-R-I. Kollari. Mä niinku C-O-L-L-A-R-I. Ne nyt sitten tietenkin ruokaa ja muuta.